Kovia pelaajia siis on ollut aika paljon täällä Sampanassa pelaamassa. Tietenkin Turun NMK-pelaajia ja monta kovaa, mutta täällä tosiaan näin Nick Kallis, Katseikko myöskin, Sabonis, Urtinaitis ja sitten ehkä kaikki aikojen kovimmat saavutukset Suomessa on ollut jenkkipelata Ron Lee, joka pelasi muistaakseni 5 NBA-joukkoissa ja voitti NBA:n riistot yhdellä kaudella. Gerard Leen veli. Me ollaan tosiaan nyt Sampanan palloiluhallissa täällä, josta mä oon ollut täällä lähes joka päivä vuodesta 1981 alkaen. Tässä on muutama jenkkipelaaja, mikä on pelannut mun kanssani 80-luvulla. Molemmat on Indianan pelaajia. Tässä on Daryl Thomas ensin päällimmäisenä ja sitten tässä on Turkuhallin avausottelusta, jota on layuppia nostamassa Winston Morgan-niminen pelaaja. Molemmat on Bobby Knightin alaisuudessa pelannut Indianan yliopistossa. Daryl Thomas muun muassa voitti NCAA-mestaruuden, oli aloitusviisikon pelaaja. Ja oli muun muassa semmoisessa kirjassa Season on the Brink, jossa toimittaja, en muista nimeä, mutta teki jutun siitä pelikaudesta, kun Indianan yliopisto voitti mestaruuden. Itse asiassa täällä on aika kovin pelaaja ollut tosiaan Suomessakin. Tämäkin pelaaja oli viisikon pelaaja, tämä Daryl Thomas. Sitten tämä toinen Winston Morgan oli muun muassa Indianan yliopistossa, oli jonkun aikaa joukkueen ulkopuolella, koska oli tehnyt jotain hämäriä juttuja pelikaverin tyttöystävän kanssa. Ja Bobby Knight ei ollut pitänyt antavisi puolen vuoden kielon sitten, jos mä oikein olen ymmärtänyt. Kohallin avausottelu. Yli 8000 katsojaa pelattiin. Turun NMK pelasi Fokopoa vasta siinä ottelussa. Daryl Thomas oli valtavan mukava sosiaalinen kaveri. Hän oli englantilainen tyttöystävä täällä. Kova taistelija. Siinä Season of Brinkissäkin sanottiin, että ensi ei lopputurinaus ole lähestymässä. Täällä on mennyt nilkka aika pahasti ja se teipattiin ja se pelasi siinä sitten Final Fourissa kuitenkin, vaikka Ligima ei pystynyt kävelemään. Sama oli tilanne täälläkin, että oli loukkaantuneena välillä ja silti poika väänsi väkisin pelaamaan. Sitten hänen tulonsa tänne oli mielenkiintoinen, koska hänen apuvalmentajansa Jenkeissä Indianassa oli entinen Turun NMK:n pelaaja. Joby Wright oli apuvalmentajana Bobby Knightilla Bruce Mann Esa, meidän valmentaja, oli sitten Jobin kanssa, kun oli pelikaverin sopinut hänen kanssaan, että hän tulee meille pelaamaan, mutta sitten hän oli saanut tarjouksen Kreikasta, kovemman tarjouksen, mutta sitten se olikin mennyt se tarjous ohi. Tapiola Honka otti pelaajan yhteyttä ja Hongan lennättämänä pelaaja tuli Helsingin lentokentälle ja sitten Ruusmanni Esa kuuli, että pelaaja onkin vapaana ja meni myös lentokentälle ja soitti Jobby Wrightille, että eikö tämä ollutkin meidän pelaaja ja sitten sitä puitiin oikeudessa kahdessa oikeusastassa täällä Suomessa. Pelaaja pelasi meillä, mutta oikeudessa, loppujen lopuksi hovioikeudessa, asia hävitti ja jouduttiin maksamaan 60 000 markkaa sitten loppujen lopuksi, mutta pelaaja oli meillä. Muutamia tämmöisiä yksityiskohtia. Winston Morgan oli sitten oikeastaan päinvastoin. Mä asuin samassa talossakin hänen kanssaan, ei tullut oikeastaan kenenkään kanssa toimeen, niin oli ollut se Bobby Knightinkin doghousessa siellä. Ja sitten välillä oli palkkakin myöhässä, niin tuli tuonne Namikan toimistolle sitten huutamaan ja mekkaloimaan siitä. Ja rahoja niin tietenkin oli oikeuskin, mutta huomasin, että hän oli jostain vähän semmoisista paikoista, että silloin jos raha oli ottanut likimään, käydään sitten kiinni ja ryöstetään sen rahat takaisin, jos joku omia rahoja pitää sitten.
Mä olin viemässä hänet muun muassa lentokentään, kun hän loppujen lopuksi lähti Suomesta sit kauden jälkeen ja hän antoi mulle hänen harjoituspaitansa sitten muistoksi. Me tultiin kyllä hyvin toimeen hänen kanssaan. Täällähän on paljon muistoja. Mä oon ollut tosiaan vuodesta 81 alkaen edes joka päivä täällä. Ensin pelaajana, tykkäsivinä on sitten liigassa 16 vuotta ja nyt mä oon ollut urheilulukion valmentajana täällä 20 vuotta täällä Sampalmissa joka aamu. Mielenkiintoisia muistoja paljon. Täällä on kovia pelaajia. Täällä on pelannut Kaunasia vastaan, Salgirista. Sabonis on pelannut silloin, pelasi ja Kurti Naitis pelasi silloin meitä vastaan. Vuonna 1982 pelattiin Eurooppa-kappi ja Moskova Zetesko pelasi 2 ottelua täällä. Yleensä oli niin, että pelattiin molempien paikkakunnilla, mutta me mentiin Moskovaan. Leonid Brezhnev kuoli siinä aikana ja peli, ottelu peruutettiin, sitä ei pelattu siinä aikana. Ja molemmat ottelut pelattiin mitään Sampalan pallonhallissa. Kovia pelaajia silloin, koska oli Neuvostoliitto, siellä pelasi Katsenko, useampi pelaaja Baltian maista, siellä oli muista nimiä, että Baltian pelaaja, muun muassa Myskin oli semmoinen pelaaja, oli Neuvostoliiton maajoukkuepelaaja, joka oli tosi kova pelaaja. Kreikan maajoukkueen pelaaja muun muassa Sampa. Mä en ole pelannut niitä vastaan, mutta Nick Kallis on pelannut täällä vuonna, mä oikein muistan, 1985 Suomen maajoukkuetta vastaan täällä Sampalan pallonhallissa. Kallis pelasi, Jannakis pelasi, Fasulas ja sitten täältä meni suoraan Helsinkiin. Helsingissä pelattiin EM-karsintaottelut. Sampalassa on ollut aika hyviä pelaajia täällä.